Lämmin kiitos Tino, tervetuloa sanoista. Ja lämmin kiitos Lahden helluntai-seurakunnalle tästä mahdollisuudesta olla tänään teidän kanssanne. Vastaanotto oli erityisen lämmin. Tänä aamuna oli mukava nähdä jo monia tutuiksi tulleita kasvoja, mutta myös erityinen ilo oli nähdä teitä afgaaniystäviä ja irakilaisia ystäviä jo sieltä Heinolan ajoilta. Mukava, että olette löytäneet tien seurakuntaan täällä. Jumala teitä siunatkoon oikein erityisesti. Aihe, joka sydämelläni on ollut tätä aamua varten, otsikko näkyy tuolta, kohtaava seurakuntakoti, mitä me näemme näkemisestä. Tuossa laitoin kuvan eräänlaisesta kodista. Siinä on monta ikkunaa ja jokaisesta ikkunasta näkyy omanlaisensa maisema. Myös tämä teidän seurakuntakotinne, tämä rakennus. Jos me katsoisimme ulos eri ikkunoista, me näkisimme erilaista maisemaa. Tästä näkyy useaan suuntaan ikkunaa ja maisemaa. Ja riippuen siitä, minkä ikkunan äärellä olen, sieltä näkyy tietynlainen maisema. Ja kysymys onkin tänä aamuna, millaisista ikkunoista me katsomme ulos seurakuntaperheenä? Minkälaisia maisemia meidän eteemme piirtyy, kun me katsomme sisältä ulos? Seuraava kysymys liittyy tähän edelliseen. Joku tietty ikkuna voi tulla meille niin tutuksi, se voi tulla meille niin läheiseksi ja rakkaaksi, joku tietty maisema, että me unohdammekin pysähtyä jonkun toisen ikkunan äärelle. Jos me jäämme tietylle puolelle sitä omaa kotia tai rakennusta tiettyjen ikkunoiden ääreen, sieltä näkyy kyllä hyvät maisemat. Mutta entä sen rakennuksen toisella puolella, mitä sieltä näkyy? Minkälaisista ikkunoista me emme ehkä katso ulos, jos me katsomme ulos vain näistä ikkunoista? Ja niinpä kysymys kuuluu, mitä me näemme? Mitä me näemme ja kuinka ne ikkunat, joista me katsomme ulos, vaikuttavat siihen, mitä me näemme? Kuinka ne ikkunat, joista me katsomme ulos, vaikuttavat siihen, mitä me näemme. Ja koska aamun teema on kohtaaminen, se mistä ikkunasta minä katson ulos, vaikuttaa siihen, kenet minä kohtaan, millä tavalla minä kohtaan, mutta myös ketä minä en mahdollisesti näe. Näkeminen. Näkeminen on teema, joka kulkee Jumalan sanassa kautta koko Raamatun. Sieltä Jumala kysyy profeetoiltaan kerta toisensa jälkeen, näetkö sinä? Kun Jumala puhui Aamokselle, Jumala näytti Aamokselle tiettyjä asioita ja sitten hän kysyy, Aamos, mitä sinä näet? Jumala halusi tarkentaa, varmistaa, että Aamos näki sen, mitä Jumala asetti Aamoksen eteen. Ja kun Aamos vastaa Jumalalle, Jumala sanoo, Aamos, sinä näit oikein. Aamos, minä pidän huolen siitä, että minun sanani toteutuu. Aamos, minä vastaan sanastani, mutta sinä vastaat siitä, että sinä näet, mitä minä sinulle näytän. Aamos, minä vastaan sanastani, mutta sinä vastaat minulle siitä, että sinä näet siitä ikkunasta ulos, jonka minä, Aamos, sinulle näytän. Sama kysymys tuli profeetta Jeremialle. Jeremia, mitä sinä näet? Ja Hesekielille, ihmislapsi, näet. Tuo Hesekielille tullut kysymys tapahtui asiayhteydessä, jossa temppelistä virtasi vettä, elävää vettä, joka vaikutti vihreää kasvua, parantumista ja hoivaa. Ja Jumala kysyy Hesekieliltä,
näetkö sinä varmasti, mistä se elävä vesi virtaa? Hesekiel, näetkö sinä, mistä se vesi tulee, minne se menee ja mitä se saa aikaan? Hesekiel, näetkö sinä, mitä sinä näet? Meidän on mahdotonta palvella Jumalaa sillä sydämellä, jonka hän on meihin antanut, ellemme me näe. Meidän täytyy nähdä. Ja meidän täytyy nähdä kirkkaasti, selkeästi ja hänen silmin. Ja kun me näemme, se muuttaa kaiken. Me näemme tuon profeetta Jesajan elämässä. Jesaja näki Herran. Jesaja näki Herran kirkkauden ja se muutti Jesajan ihmisenä. Jesaja näki oman syntisyytensä. Voi minua! Mitä minulle tapahtuu, jos jään tähän tilaan? Jumala, armahda minua. Kenenkään ei tarvinnut sanoa Jesajalle, Jesaja, sinun pitää tehdä parannus, tai Jesaja, sinulla on saastaiset huulet. Kun Jesaja näki Herran, se oli itsestään selvä. Se tapahtui siinä hetkessä, kun Jesaja näki Herran. Ja sitten Jesaja kuulee, kun Jumala kysyy. Ei Jumala kysy Jesajalta, Jesaja, lähdetkö sinä? Olemme lähetyskokouksessa. Jumala kysyy yleisen kysymyksen, kuka menee meidän puolestamme? Kuka menee? Kuka lähtee? Ja sieltä Jesaja vastaa Herran nähneenä, minä menen. Minä lähden. Jumala ei kysynyt Jesajalta, Jesaja, menetkö sinä? Jumala kysyi yleisen kysymyksen, mutta koska Jesaja oli nähnyt Herran. Jesaja oli kokenut jotain niin syvää puhdistumista omassa elämässään Jumalan kohtaamisen kautta, että kun Jumala kysyy yleisen kysymyksen, sieltä tulee vastaus epäröimättä, Herra, minä menen. Mutta kaikki lähti siitä, että Jesaja näki Herran. Kun me näemme Herran, me muutumme. Kenenkään ei tarvitse kehottaa meitä erityisesti tekemään jotain tai muuttumaan johonkin suuntaan. Kun me näemme Herran, se tapahtuu aivan varmasti. Ja kyky nähdä, se oli välttämätöntä Jumalan profeetalle. Se oli välttämätöntä Jumalan palvelijalle. Se on välttämätöntä tänään meille nähdä. Jumala ei jättänyt meitä yksin hapuilemaan pimeään. Muistatte sieltä Nikodemuksen kanssa käydystä yöllisestä keskustelusta, kun Nikodemus Israelin opettajana ihmettelee, että no miten sitten ihminen voi syntyä uudesti ylhäältä. Ja Jeesus sanoo, joka ei synny uudesti ylhäältä, ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Kääntäen, kun sinä synnyt uudesti ylhäältä, sinä voit nähdä Jumalan valtakunnan. Kun me tulemme uskoon, synnymme uudesti ylhäältä, Jeesuksesta tulee meidän elämämme Herra ja pelastaja. Siinä samalla Jumala antaa meille kyvyn nähdä. Kyvyn nähdä Jumalan valtakunta, kyvyn nähdä se toivo, mitä Paavali rukoilee Efeson uskoville. Minä rukoilen, että teidän sydämenne silmät avautuisivat näkemään sen toivon, mihin teidät on kutsuttu. On kysymys sydämen silmistä, jotka näkevät. Sydämen silmistä, jotka avautuvat näkemään Herran. Sydämen silmistä, jotka näkevät toivon toivottomuudessa silloin, kun nuo silmät ovat auki. Siis Jumala on antanut meille kyvyn nähdä. Jumala on antanut meille sydämen silmät, jolla me voimme nähdä hänet ja toinen toisemme. Me voimme nähdä maailman ympärillämme Jumalan silmin ja silloin meidän asenteemme muuttuu. Meidän ajatuksemme muuttuu, niin kuin Timo tuossa alussa sanoi. Meidän ajatusmaailmamme muuttuu, kun me näemme, mitä Jumala näkee. Kun me näemme, kuinka Jumala suree tai iloitsee. Jumalan sana ja henki
on tässä meillä oppaana. Jeesus lupasi Pyhän Henkensä, joka johtaa meidät kaikkeen totuuteen. Kun me luemme Jumalan sanaa, Jumalan sanan totuutta, Jumala puhuu meille sanassaan. Jumalan henki avaa tuota sanaa meille ja me voimme nähdä. Mutta sitten herää se kysymys. Se ehkä tämän aamun yksi syvimmistä kysymyksistä. Miksi me emme näe ympärillemme? Miksi me emme siellä omalla matkallamme, miksi me emme näe? Kun me teemme matkaa, miksi me emme näe? Me emme näe niitä maisemia siinä ympärillä. Me emme näe, mitä tapahtuu aivan tässä edessä, vierellä tai kauempana. Maantie on aika hyvä esimerkki tästä. Mitä kovemmalla kiireellä me ajamme tuolla maan tiellä, sen varmemmin meiltä katoaa ne maisemat. Me emme näe, minkä maiseman ohi me ajamme, kun meillä on kiire. Kun vauhti on kova ja päämäärään on kiire, me emme näe, mitä siinä matkalla tapahtuu. Elämässä aivan samoin. Kun me elämme kiireen valjaissa päivästä toiseen, me emme näe, mitä tapahtuu tässä hetkessä. Kova vauhti päällä, me menemme eteenpäin, emmekä me huomaa, mitä on tässä vierellä. Mitä tapahtuu minun sydämessäni. Aivan niin kuin maantieajossa, myös elämässä, me emme näe, kun meillä on kaasupoljin pohjassa. Toinen syy, miksi autoilija maantiellä ei näe, on, että ajatukset on muualla. On huolta, on murhetta, on vaikka minkälaista asiaa, mikä täyttää mielen ja siinä ajaa aivan kuin sumussa. Ei näe maisemia, kun silmät, sisimmän silmät on huolten peitossa. Me emme näe ympärillemme toinen toisiamme. Kun meidän silmämme on huolen sumun peittämänä, kun meillä on ajatukset muualla, me saatamme kohdata, mutta me emme kohtaa, koska ajatukset on muualla. Me saatamme nähdä, mutta me emme näe, koska meillä on silmät huolten peitossa. Miksi me emme näe? Me olemme liian kiireisiä. Meillä on ajatukset muualla. Ja kolmanneksi, me keskitymme johonkin muuhun. Ajaessa räpläämme puhelinta, yritämme löytää jonkun henkilön, jolle soittaa tai jonkun viestin, mikä on juuri tullut. Tai me keskitymme niihin toisiin autoilijoihin, heidän virheisiinsä, heidän vauhtiinsa. Me keskitymme johonkin muuhun. Ja näinhän se käy vuorovaikutuksessa, kohtaamisessa. Kuinka monta kertaa kohtaamistilanteessa, perheen kanssa aterialla, kahvikeskustelussa, tapaamisessa, se puhelin vie sen huomion. Se vie sen ajan tai selkeän huomion niin, että minä en näe sinua. Miksi me emme näe? Ja se sydäntä särkevä kysymys itselleni on, kohtaanko minä ihmisiä maantieajon tavoin? Onko minulla siinä kohtaamisessa kiire johonkin päämäärään? Kunhan nyt saadaan tämä asia selvitettyä ja tämä ihminen pois päiväjärjestyksestä. Onko minulla kiire päämäärään, kun minä kohtaan sinut? Onko minun ajatukset muualla, kun minä kohtaan sinut? Niin, että minä en näe sinun sisimpäsi maisemaa. Minä en näe sitä tarvetta, mikä sinulla on. Minä en näe sitä tilannetta, jossa sinä elät. Ja koska sinä aistit, että minulla on kiire, koska sinä aistit, että minulla on huolia, koska sinä aistit, että minun ajatukset on muualla, sinä et avaa sydäntäsi minulle. Kohtaammeko me seurakuntakodissa toisiamme maantieajon tavoin? Jotta me voimme kohdata, meidän täytyy nähdä. Jotta me voimme kohdata, meidän täytyy nähdä, mitä me olemme kohtaamassa. Ja jotta me voimme nähdä, meidän täytyy pysähtyä. Meillä ei ole muuta vaihtoehtoa.
Jeesus, niin kiireinen kuin hän olikin, niin paljon kuin Jeesusta painostettiin ja puskettiin ja pyydettiin ja työnnettiin, aika ajoin hän vetäytyi. Hän vetäytyi kuuntelemaan, hän pysähtyi olemaan hiljaa, kuuntelemaan isältä, mikä on seuraava askel. Jeesus sanoi elämänsä aikana moneen kertaan, minä teen vain sen, minkä isältä näen. Minä teen vain sen, minkä isältä kuulen. Olen niin keskittynyt siihen, että isä näyttää minulle. Jeesus sanoi myös, että koska isä rakastaa poikaa, isä näyttää pojalle. Jeesus ei ollut epätietoinen siitä, kuinka toimia, kenet kohdata, koska mennä Samarian halki, milloin mennä Nainin kaupunkiin, milloin tehdä tätä tai tuota, koska isä näytti, koska isä rakasti poikaa, isä näytti hänelle kaiken. Kiireen keskellä, inhimillisessä puristuksessa Jeesuksella ei koskaan ollut kiire. Näkökyky ei ole itsestään selvä asia. Me voimme menettää kyvyn nähdä. Seurakunta kotina, seurakunta perheenä, Jumalan omina, meiltä voi kadota kyky nähdä. Tulee hengellinen kaihi tai glaukooma, me emme näe. Laodikian seurakunnalle tapahtui tämä. Ja mikä ehkä kaikkein järisyttävintä, he eivät itse tienneet, että se oli tapahtunut. He luulivat näkevänsä, mutta he eivät nähneet. Ja tuohon tilanteeseen Jeesus puhuu hyvin vakavan sanan. Sinä luulet, että sinä näet, mutta sinä et näe. Se on aivan valtavaa Jumalan armoa, että hän puhuu meille, että hän näyttää meille, Ulla, sinä et nyt näe tätä asiaa. Ulla, sinun näkökykysi on hiipumassa, sinä et näe. Ulla, sinä et näe omaa tarvettasi viipyä minun edessäni. Ulla, sinä tiedät, että sinä osaat ja pystyt, mutta sinä et osaa, etkä pysty, ellet sinä pysähdy minun eteen. Ellet sinä katso, se epätoivo, Jumala armahda, että minulta ei näkökyky katoa hengellisesti, että minä näen sydämen silmin. Se on Jumalan armoa, että hän näytti Laodikian seurakunnalle, että te ette näe. Se on Jumalan armoa, kun hän näyttää minulle, kun hän näyttää meille, että me emme näe. Tai että me näemme vajavaisesti, tai että me näemme vain tietyistä ikkunoista, ja ne toiset ikkunat ovat jääneet vähemmälle huomiolle. Eikä Jumala vain puhunut, Jumala ei vain sanonut, että no te ette näe piste, olkaa sitten sokeita. Siihen tilanteeseen Jumala tarjosi avun. Jumala tarjosi silmävoidetta. Jumala tarjosi näkökyvyn uudistamista. Me emme tiedä, ottiko Laodikian seurakunta tuon tarjouksen vastaan. Ilmestyskirja ei sitä meille kerro, mutta Jumala sekä teki tiettäväksi sen, että te ette näe, mutta myös tarjosi mahdollisuuden nähdä. Jumala ei jätä omiaan. Hän ei jätä seurakuntaansa sokeuden tilaan. Hän puhuu. Hän tarjoaa silmävoidetta. Hän haluaa, että me näemme. Me olemme hänen silmänsä tällä maailmassa. Hän haluaa nähdä meidän silmin. Hän haluaa, että me näemme itsemme hänen silmin. Hän haluaa, että me näemme toisemme hänen silmin. Hän haluaa, että me näemme ympäröivän maailman hänen silmin. Tämä voi tuntua meille paljolta. Mutta kaikki lepää tässä seuraavassa diassa. Kaikki lähtee siitä, että Jumala näkee minut. Kaikki lepää tällä kalliolla. Jumala näkee minut.
Jo siellä Vanhan testamentin alkulehdillä me löydämme epätoivoisen naisen, Haagarin. Hän on erämaassa, hän on ahdistuneena, hänen tilanteensa on epätoivoinen. Ja siihen tilanteeseen astuu Jumala. Ja Haagar on se, joka Raamatussa kutsuu Jumalaa nimellä El Roi. Jumala näkee minut. Jumala, joka näkee minut. Minusta on koskettavaa se, että täällä on tänään Ismailin jälkeläisiä niin paljon. Haagar tuossa tilanteessa, kun hän Ismailia odottaa. Tai Ismail myöhemmin syntyi. Hän oli se, joka sanoi, Jumala, joka näkee minut. Jumala, joka näkee minut. Hebreaksi tuo ajatus on, tai se symbolisesti kuvaa paimenta, joka näkee lampaan. Paimenta, joka katsoo lammasta, joka näkee lampaan, niin että lammas varmasti tietää ja kokee, Jumala näkee minut. Mitä se merkitsee sinulle tänä aamuna? Että Jumala El Roi, Jumala joka näkee minut, hän näkee sinut. Hän näkee sinut siellä omassa erämaassasi. Hän näkee sinut omassa ahdistuksessasi. Hän näkee sinut Haagarin tavoin, kun harhailet, kun kyselet, kun olet kuivuudessa ja kuumuudessa ja etsit epätoivoisena. El Roi, Jumala, joka näkee minut. Koska Jumala näkee meidät, tältä kalliolta me voimme nähdä toisemme. Kaikki lähtee siitä, että Jumala näkee minut. Yksi kysymys tässä asiayhteydessä on, näetkö sinä, että Jumala näkee sinut? Näetkö sinä omassa tilanteessasi Haagarin tavoin, että Jumala näkee minut? Kun kohta lopetamme. Muutama ajatus siitä, kuinka se, miten Jeesus näki, vaikutti hänen tapaansa kohdata, vaikutti hänen tunteisiinsa, vaikutti hänen toimintaansa. Olisin voinut ottaa montakin esimerkkiä tähän, mutta valitsin kolme, jossa Jeesus näkee. Ja jotain tapahtuu sen seurauksena, kun Jeesus näkee. Raamattu ei kerro, että Jeesus olisi tehnyt Nainin kaupungissa mitään muuta kuin herättänyt tuon lesken pojan. Mutta Jeesus näki yksilön, jota ehkä kukaan muu ei nähnyt. Hän näki tuon äidin. Hänet nähdessään Herra tunsi sääliä. Jeesus näki ja se näkeminen vaikutti tuntemista ja se tunteminen vaikutti tekemistä ja kohtaamista. Ja niinpä meidän Herramme sanoo, älä itke, minä olen nähnyt sinut ja minä autan sinua. Minä olen nähnyt sinut sinun surussasi, älä itke, minä näen sinut. Minä näen yksilön, joka suree, joka on menettänyt, joka itkee, minä näen sinut. Ja kun Jumala näkee, kun Jeesus näki, hän myös tunsi. Se tunne kohosi sieltä syvältä sisuksista. Hän tunsi sääliä ja hän toimi. Hän auttoi. Jeesus näki yksilön, mutta hän näki myös kaupungin. Kun Jeesus tuli lähemmäksi Jerusalemia ja näki kaupungin, hän itki. Jeesus näki yksilön ja hän näki kaupungin ja taas sen näkemisen seurauksena nousee tunne. Nyt hän itkee. Hän itkee sen kaupungin kohtaloa, koska hän tietää, että tulee päivä, että ei jää kiveä kiven päälle. Tulee päivä, jolloin Jerusalem kohtaa tuhon. Jeesus näki kaupungin ja hän itki sen kaupungin kohtaloa. Ja sitten sieltä nousee se, voi Jerusalem, kumpa ymmärtäisit. Voi Lahti, kumpa ymmärtäisit.
Nähdä yksilö ja nähdä kaupunki. Nähdä yksilö sinun vierelläsi, nähdä kotikaupunkisi. Nähdä se niin, että sieltä nousee tunne, jota Jumala tuntee, kun hän näkee. Nähdä niin, että sieltä nousee reaktio, joka Jumalalta nousee, kun hän näkee. Tuota hän meissä kaipaa enemmän kuin ehkä mitään muuta, että me näkisimme. Että me näkisimme ja meistä, se ei ole vain vilkaisu, vaan siinä nähdessämme jotain tapahtuu meissä. Yksi koskettavimmista näkemisistä tapahtuu ristillä, kun Jeesus näki äitinsä. Siellä Jeesus riippuu ristillä valtavissa tuskissa inhimillisesti, mutta hän näkee äitinsä. Ja sitten hän sanoo, vaimo katso poikasi, poika katso äitisi. Jeesus näkee ja hän toimii ja yhtenä viimeisenä palvelutehtävänään hän varmistaa, että äidistä pidetään huolta, kun häntä ei enää ole. Jälleen hän näkee omasta kärsimyksestään huolimatta. Hän näkee ja hän toimii. Hän auttaa. Jotain tapahtuu. Mitä se merkitsee minulle nähdä ja kohdata? Nähdä ja kohdata itseni ja toinen ihminen Jumalan silmin. Nähdä ja kohdata itseni ja toinen ihminen arvokkaana, Jumalan luomana, armoa tarvitsevana syntisenä, mutta myös henkilönä, josta on maksettu lunastushinta. Mitä se merkitsee minulle nähdä itseni ja toinen ihminen arvokkaana, armoa tarvitsemana ja lunastushinta maksettuna? Mitä minä näen? Ja tässä ympyrä sulkeutuu. Mitä minä näen? Mistä ikkunasta minä katson ulos? Mikä ikkuna on jäänyt vähemmälle huomiolle? Millaista muutosta minä tarvitsen, että näkisin kokonaisvaltaisemmin, että näkisin selkeämmin, että näkisin syvemmin, että näkisin Jumalan silmin. Että näkisin niillä silmillä, jotka minulle on uudesti syntymän vaikutuksesta annettu. Ne on täällä. Ehkä ne on monen kerroksen, rojukerroksen alla. Ehkä siihen on kasvanut vaikka minkälaista kaihia tai tukosta, mutta Jumala kutsuu minua tulemaan silmävoiteen luo, hänen luo. Ja Jumalan lupaus, viimeinen dia on tämä. Me, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi. Katseleminen. Me, jotka peittämättömin kasvoin, katselemme Herran kirkkautta. Sitä Herraa ja sitä kirkkautta, jonka Jesaja näki. Me muutumme katselemalla. Mutta se katseleminen vaati sitä, että me pysähdymme, hiljennämme, näemme, katselemme. Jäämme paikallemme ihmettelemään sitä, kuka Jeesus on. Kuinka suuri ja ihmeellinen on Jeesus ja mitä hänen totuutensa ja armonsa, hänen näkökykynsä merkitsee meille tänään. Jumala teitä siunatkoon.